vuorossa Yle Uutiset Itä-Suomeen. Minä olen Helmi Nykänen, hyvää iltaa. Tässä aiheitamme seuraavalle puolituntiselle. Kuntajakoselvityksessä ehdotetaan Pohjois-Karjalaan 5 kunnan liitosta. Etla on tuonut oman mallinsa eläkekeskusteluun. Tuula Tenkanen purjehti MM-hopeaa. Suora linja perää vastuullisuutta vaatetuotantoon. Kuntajakoselvittäjä esittää Pohjois-Karjalaan uutta 5 kunnasta yhdistettävää kaupunkia. Uuden kunnan nimi olisi Joensuu ja sen asukasmäärä noin 113 000. Kaupunki olisi Suomen 8. suurin ja Itä-Suomen suurin. Valtiovarainministeriön asettama kuntajakoselvittäjä Ossi Repo niputtaisi yhteen Joensuun, Kontiolahden, Liperin, Outokummun ja Polvijärven. Selvittäjä maalaa uudesta Joensuusta kauniin kuvan, se voisi kehittyä itäisen Suomen johtajaksi ja tarjota väylän Petroskoin suuntaan. Kuntatalous tulee kuntoon ilman, että palvelut kärsivät ja säästöjä syntyy, vaikka työntekijöille taataan 5 vuoden työsuhdeturva. Laskelmia ei kunnissa purematta niellä. En voi oikein helposti tunnistaa sitä, että mistä otetaan selvitysmiehen näkemä 25 miljoonan euron säästö ja palvelussuhteiden ketjuttamisen kautta syntyy tilanne, jossa meillä ei ole henkilöstömitoituksiin oikeastaan paljon mahdollisuuksia. Onhan se ihan ymmärrettävää, että jos palvelut siirtyy yhden kunnan alueelle, niin nehän korostuu pääsääntöisesti taajamiin. Kyllä meiltä reuna-alueilta on yli 15 kilometrin matka palveluiden saatavuuteen. Valtion pakkopykälää kuntaliitoksista odotellaan. Työssäkäyntialueen perusteella Joensuu, Liperi ja Kontiolahti ovat joutumassa yhteen. Toisaalta kysymyksiä herättää valtionosuusjärjestelmän muutokset. Miten tämä tuleva valtionosuusjärjestelmän uudistus sitten rokottaa meitä lisää, että onko meillä varaa hoitaa näitä peruspalveluja sitten tulevina vuosina tällä verokertymällä, mikä meillä omasta kunnasta tulee. Suur-Joensuun esitetään olevan kasassa vuoden 2017 alusta alkaen. Valtuustot vääntävät vastaukset ehdotukseen jo tammikuussa. Hieman sinne positiivisen kannalle tässä vaiheessa. Kontiolahti on loistavasti toimeen tuleva kunta, 14 500 asukasta, että säilytään itsenäisenä. Mä oon sitä mieltä, että Outokumpu ei ole vielä ihan kaikkia korttejan katsonut. Itse olen itsenäisen Outokummun kannalla. Mikkelin kaupunki on tekemässä tänä